no. Hiis. Dens iske kun nyrkki. Laittakaa koodit päälle niinku mulla. Vittu. Otetaan. Puhun koko ajan, saatana. Koitan keskittyä tähän peliin vaan. Mä oon kyllä niin paska tässä pelissä, että hyvä. Sain tapaa. Mä se turpaskii. Vittu se kuluttaja 70-vuotiaalta pedofiililtä saatu. Ihan vaan yksille. Joo, sori. Ei saatana. Mitä? Joo, rauhoitu. Puhu normaalisti. No vittu koko ajan. Vittu sulla on seksikäs ääni. Kiitti. Ite on ihan hetero. Itekin. Sit sä olet vaan sille, että terve. Missä? No joo, vittu terve. No morro. Mikä teidän nimi on? Mikä? Bongi jäbä. Haluaisko tavata? Joo. Joo. Sitten kaa se. Drop, drop please. Drop please. Vittu, fuck, drop. Drop. Vittu, ei siin. Mitä vittu jota pelissä tapahtuu? Haluatko joku kertoa mulle? Mun on kill Steve. Okei. Vittu! Vittu. Drop me. Mä itelläkin varraa. No mä haluan avin. No sähän saat ostettu. Ostettu. Vittu. No oli sillä rahaa se. Niin oli. Myyrä, seuraa mua. Mä näytän sulle yhden jutun. Joo, mitä vai? Kuka on persestä? Sinä. Toi tuli aika voimakka. Vittu terve. Vittu. Moi. Mitä ukka? Oho, mä laitan se kaikille. No voi fei. Mitä nyt tulee jotain venäläisiä homo-apinoita vittu huutamaan tänne chattiin? Toivottavasti. Ei mä nyt voittaa. Oi. Tos reiska. Mestari suori 12. Vittu. 9. Eiku mulla on 19 voittoa. Vittu mä oon paska. No just joo, ne aloitat kyllä. No vittu tää on paska peli. Moro. Moro. Pepe on kyllä ammattilainen. Vittu Amber. No en vitussa. Tästä tulee vittu myrry compilation. Shield build X myrry.